Katsotaanpa, onko täällä hehkuva. On, on. Vau, vau. Se on muuten jännä, että se onnistuu aina. Toivottavasti näkyy kamerassakin. Se on pakosarja ja toi turbon kiinnityslaippa varsinkin. Downpike ei sitten hehkukaan niin paljon. Tai sitten se on ehtinyt jo loppua. Se hehkuu kesällä ja talvella. Ei siinä vakiopaineita edes ylitetty.